Moro! Nyt olisi tässä tämmönen testin paikka. Näitä kuuluisia Brain Blasters-tuotteita. Mä oon tämmönen 2 tuotetta saanut käsiin nyt. Ja tämmönen suihke mä avasin joka toi. Mikä tää oli? Tää oli tämmönen suihke. Suihkejuttu. Joo. Ja valmisikon makuun. Se toinen on tämmönen Chewbar. Tämmönen joku patukka. Tääkin teitä olla mansikka. Joo, on mansikka. Ei siinä. Aletaan testaa. Otetaan tää patukka vaikka mekaana. Täältä on mennyt näköjään poikki. Siellä, tumma. No. Ei saa kyllä yhtään kirpeä. Vähäset. Että aika pettymys näköjään oli. Joo. Näytähän voi syödä niinkö karkkia. Tää saa arvosanaks. Kirpeyden puolesta 1/5. Muuten ihan jees. Hyvää tämmöstä peruskarkkia. Sitten Tuoma. Tehän tää toimii. Noin. Oh. No. Tää oli jo kirveen. Otetaan vielä. Mä en ole yleensäkään mitenkään kirpeiden karkkien ystävä. Hyi. Kirpeiden puolesta 5/5. Rupee silmäkki vuotaa. Otetaan vielä. Hyi saakin. No. Semmosta tällä erää. Joo. Jos tykkäsitte videosta, tykkäysnappi on siellä alhaalla ja kommenttia saa heittää mitä seuraavaksi haluatte mun testaavan. JNE. Tämmöstä. Ei siinä. Hyvää lauantaita kaikille. Moro!